Gay! Moi taas, osa vitonen. Meillä meni nauhoitus äsken kesken tosta. Au! Au! No ei tää ei oo hardilla. Niin en mä voi kuolla. Me tarvitaan nopeasti se... Mä tarvin nopeasti täältä se ikuisen veden. Otiks sä sieltä ne tavarat sit chestistä? Joo, mä pistän ne chestiin. No elä! Mitä hätänä hei? Anna mulle se lasi. Ei kun jää. Heitä mulle se. Tossa, se on nyt sulla. Kiitos. Ole hyvä. Mä pistän kohta siihen veden. Mä teen tänne ikuisen veden vaan. Laita äkkiä nyt se. Taas tää särisee toi Anna. Häh? Kaktuksessa on nyt 2 blokkia. Ja noin on vettä. Ja sit meillä on ikuinen vesi. Nyt päästään tekemään se farmi, mistä mä unelmoin. Hei, onks sulla sitä bone mealia? On. Anna tänne. Paljon sulla on bone mealia? 2. 2 bone mealia, siis bone. 6 bonemiiliä. Hyvä. Siis mennään sinne Netheriin uudestaan. No. Miksi tulee hakkua? Tee. En mä jaksa. Täällä on muuten puuta ihan sairasti. Ai niin, me tarvitaan muuten. Me ei olla edes tehty vielä tota sulatusuunia, että me saatais karkoaalia ja sit me saatais tortseja. Henkka, siinä on sukarkeini. Tehdään sit lisää, kun se on kasvanut. Okay. Joo, sitten noita. Sitten sä tarvit noita. Mä tarvin noitia. Sen on näk... Oi, Hei, Henkka. no. Tuu kattoo, hakkaa tää blokki mäsäksi. Tai mikä on näitten yläpuolella. Miks? No et tää saa kasvaa isommaksi. No ei, siitä tulee vettä, sieltä tulee vettä sitten. No ota se vesi pois siksi aikaa. No ei, mutta silläkin tulee vettä. Jos sä otat se veden pois, niin ei silloin tuu vettä ääliä. No, mut silloin ei voi käyttää tuota cobblestone generaattoria. No niin, mut se voi laittaa takasapinaa. Ja kuita on nyt... Oh. No mitä sä oot tänne tehnyt? Tälleen kato. No kui? Se viet täältä kaikin tilan täältä meidän baseista. No laitas nyt kikkeliksi ja sitä voi tehdä isommaksi aina idiootti. No et sä idiootti. Voi. Mä feilasin. Ei tarvi kyllä kreatiivää, mut siis mä vaan käytin kaikki puut vahingossa tikkuihin. Oi. Täällä on puuta kyllä ihan tarpeeksi nyt jo. Mä lähden nyt Netheristä hakee sitä vähän sitä glowstonea ja sit... Ei meillä on ja... No mä hakkaan nää täällä. Hei, anna nyt 4 stikkiä. Hei, anna 4 stikulia. No odota kun mä tuun täältä teleportista. Tuu tänne. Mä teen torkeja. Mä sanoin 4, sanot 26. No ihan sama varmaan. Ja mä panemaan ja okei, ja älä huuda mulle. Älä... Tiedätkö sä jaksais noi videon katsojat oikeesti kuunnella tollasta? Joo, nyt käsi. Toi särisee ihan kivan kovaa tää meidän Skype-puhelu, kun sä laulelet siellä jotain. Ja mä laulan, mä puhaan sen. No mut silti. Ymmärrä ero. Kerro kun ymmärrät. Huomenna. Okei, nytkin niin saa. Moi.
aine. Mua ei. Meidän pitäisi tehdä lumiukkoja. Tehdään lumiukko. Ei vielä. Sähän näytät jo vähän lumiukko. Toi oli paha. Mä jätän nää sit yöksi latautumaan YouTubeen. Ah. Nää videot. Häh? Sä olit paha. Mistäs tiesit? Oho, mikäs se ero? Okei. Mäkään en tajunnut kyllä. En mäkään. Ei. Näin. Mä meinasin syödä ton vesimelonin. Mun ääliö. Kasvakaa. Voi hemmetti Henkka, tuu nyt katsoo tätä puuta, tästä tuu ihan kehari. Mitäs teit sit kehari? Mitä sä nyt sinne sählät? Mä otas tuonne aakse, mä haluan hakata puuta, se on hassu. Se on hyvä. Tällainen iso puu. Se on ääryttävä hakata. No niin, mut siis. Mitäs me voitais... Mä voisin kerätä tota lunta vähän sitä lumiukkoa varten. Spade. Me varmaan lopetetaan nyt tähän videoon. Sitten tehdään huomenna varmaan lisää. Kyllä mä nyt tänään vielä tähän. Mä tiedän, mä pistän nää yöllä katon latautumaan YouTubeen. Ja mä en halua liikaa näitä videoita tehdä. Kui? No, koska siis ne kaikki ei oo aamupiste tai mennessä. Problem. Ei. Tästä tulee hauskaa. Aake, pistä shifti päällä. No höö. Lipa. Hei, älä, mulla on 2 sydäntä. Oli pakko. Dirttiä. Tän päälle. Hei, omena! Saitko hyvää ruokaa? Aake, ei kun... Miksi mä sanon sua koko ajan mun pikkuveljeksi? Aaron, voiko sä olla huomenna? No jaa. Luistele. En mä tiedä, sä oot liian taitava. Niin. Mähän näytin silloin 1 päivä mun luisteluskilleisuun. Päivä mun luisteluskille. Juu, mistäs tiesit? Voiko se pitää rumaan pääskiin? Voi. Tän kussu. Osku, miten mä saan näistä grässiä? Okei, no odotetaan sitä sit. Täällä on puita lisää. Häh? Niin, mut mitä? Niin sit mä pistän bone mealiin. Mitä? Niin mä tiedän, kukat on hyviä. Kukat on hyviä. Vähän niinku sinäkin. Nyt alkaa kiva afk. Aake. Sä saat kaivaa koplee ja mä afkaan. Henkka, No, kun sä pusetat bone mealia tohon. mihin? Tähän dirtti 4. Mä pistän siihen bone mealiin, et siihen tulee. Me saadaan tota yhtä juttua, sä näet sitten. Mä just kysyn, että kun sä usetat bone mealia tohon. Niin, mä vastasin. No kun sä et laita. No, koska mä en pysty, koska siinä ei oo sitä vihreetä. Siinä on ruoho vielä. Tuu tähän Aake. Ota noi pikit. Rupee kaivamaan. Nyt lähtee af. Vähän siistiä. Jos sulla on fancy, niin ne jutut pyörii ympäri. Mitkä jutut? No näin, mitkä on tässä maassa. Hei, mistä mä droppaan tää itemi? Ei tee. Guu. Guu.
Google.